Kesäloma, check. Aurinko, check. Uusi logo, check. Noniin, let's go! Moikka ja tervetuloa mun uuden videon pariin. Tän päivän video ei varmaan tarvi ihan kauheasti selitellä, koska se on mun bagin esittelyvideo, joten eiköhän me vaan mennä aiheeseen ja katsotaan, että mitä sieltä mun bagista tällä kaudella löytyy. Tällä hetkellä mun bagi siis näyttää tältä. Siellä on vähän tyhjää tilaa, koska siellä puuttuu pari kiekkoa tällä hetkellä, mutta eiköhän me pärjätä näilläkin aika hyvin. Lähdetäänpä vaikka perinteisesti ihan tuolta putteriosastolta liikkeelle. Eli siis puttiputtereina yhä edelleen toimii joutsenet. Ne on toiminut hyvin jo 6 vuotta, joten eiköhän ne toimi yhä edelleenkin. Tässä on siis tosiaan näillä kahdella mä sekä puttaan että lähestyn. Yleensä puttaan enempi tällä keltaisella. Sitten lähinnä onnenkaluna mun ihka ensimmäinen kiekko koskaan. Tällä mä en enää oikeastaan heittele, mutta se näyttää kivalta tossa bagin edessä ja on vähän semmonen onnenkalu. Hyi. Sitten päästäänkin jo enempi heittoputtereihin. Mulla löytyy 2 deputia. Nää on vähän eri muovia. Tää on vähän alivakaammaksi hakattu. Ja tää on sit kuitenkin suht uusi. Mä heittelen niillä semmosia suoria heittoja. Kun mun pitää heittää suoraan ja tarkkaan, niin mä valkkaan deputin. Mut mä saan ne myös antsaan silloin, jos musta tuntuu siltä, että on tarvetta tarkalle antsalle. Sitten mun bagista löytyy heittoputterina kans kilpi. Tällä mä teen semmosia loivia hyssälähäreitä. Et kun tarvii heittää tarkasti loivaa hysseä, niin kilpi on mun valinta. Sitten vielä 1 heittoputteri löytyy. Tää on kannel. Tää on tullut mun bagiin vasta aika äskettäin. Tää on tosi hyvä kiekko siitä, että mä tiedän ihan täsmälleen, että mihin tää menee, kun mä heitän tän tietyllä tavalla. Että tosi luotettava hyssäkiekko jyrkempiin hysseihin. Sitten mun bagista löytyy pari miragea. Näillä mä saan heitettyä kevyellä voimalla pitkälle. Et jos on vaikka joku tilanne, että ei saa oikein kunnon asentoa, mutta tarvii silti saada vähän pituutta heittoa, niin mä valkkaan miragen. Mulla on tässä DX, joka on alivakaampi. Sillä mä saan heitettyä kans ihan superjyrkkiä antsoja, jos on tarvis. Ja sitten tässä on tää ihan perus. Ja joo. Molemmat tämmösiä söpöjä pinkkejä. Sitten päästäänkin jo midariosastolle. Ihan ekana mulla on täällä erilaisia butseja. Löytyy tämmönen, mitä mä usein heitän alamäkiin, jos on esim. Tarvis, että tarvii saada suoraan, mutta sitten joka kuitenkin lopussa taittaa vähän vasuria eikä varmasti taita yli, niin tää on ihan mun ehdoton valinta. Sitten mulla on pari tämmöstä Supercolor batsia. Tää on jo niin hakattu, tää on ollut mulla tosi monta vuotta, että tää on aika alivakaa, että mä heitän sitä aika suoraan ja saattaa joskus vaikka vahingossa taittaa ylikin. Mutta tää on semmonen hyssäkiekko kautta ihan suora kiekko. Ei ole paljon hakattu, hankittiin viime kaudella. Et putsit on tosi hyviä, vähän rockin tyyppisiä lähärikiekkoja, joita mä tykkään käyttää, koska ne on suht luotettavia ja helppoheittoisia. Mut joo. Sitten multa löytyy vielä midariosastolta 1 ihan uusi tulokas. Tää on laulaja. Ja mä en oo vielä ihan kauheasti testaillut tätä. Mut mä ajattelin ottaa tämän mun bagiin, koska mulla on ollut vähän tarvetta semmoselle tosi jyrälle midarille, mikä sitten ei varmasti vahingossakaan taita yli, jolla mä saan heitettyä jyrkkiä hyssejä. Et niin kun, joo, tää on nyt testissä ja kyllä mä uskon, että se tulee pysymään mun bagissa vielä aika pitkään. Sitten päästäänkin viimein tänne driveriosastolle, mikä on vähän mielenkiintoisempaa katseltavaa. Ihan ekana multa löytyy täältä joku ihan ikivanha biisti. Tää on vähän semmonen mun trickshottikiekko. Jos mun pitää heittää joku ihan hullu antsa, niin mä heitän tän. Jos mä laitan tän ihan tämmöiseen kulmaan, niin mä saan heitettyä tällä tosi pitkiä S-heittoja, jos on vaan oikeanlainen tilaisuus. Mut joo, tää on vähän tämmönen, että heitän, jos tekee mieli hullutella tyyppinen ratkaisu. Mut kyllä sillekin on paikkansa mun bagissa. Sitten täällä on 1 sidewinderi. Näitä oli viime kaudella vielä ihan supermonta, mutta
nyt niitä on enää yksi. Mä en oikein tiedä, mitä mä tällä teen, mutta mä tykkään pitää sitä siellä ihan kaiken varalta. Saa nähdä, että jos mulle tulee jotain, millä mä tarvin tilaa mun bagiin, niin tää saattaa kyllä sit lähteä, mutta se on nyt vielä siellä. Onhan se nyt aika söpö kuitenkin. Sitten mun bagista löytyy tällä hetkellä 2 diamondia. On tämmönen tosi alivakaaksi hakattu, joka rupeaa jo taittaa yli vähän, mutta jolla mä saan kanssa heitettyä vähän semmosia Beastin tyylisiä pitkiä S-heittoja. Ja sitten on tämmönen Bursty Diamondi, joka on mun mielestä ihana. Mä vasta tällä kaudella uskalsin rupea heittää tätä, koska tää on niin nätti. Mut on kyllä tullut tarpeeseen ja niin kun suoria pitkiä heittoja. Niihin mä diamondeja käytän. Ne on tosi hyviä siihen. Luotettavia ja liitää paljon ja helppo heittää. Niissä on toki vaan se ongelma, että ne saattaa sitten lähteä taittaa yli, kun niitä hakkaa liikaa tai jotain, mutta kyllä ne ainakin vielä, kun ne vaan ihan kauheeseen vastatuuleen lähde heittämään, niin toimii ihan hyvin. Ja sit mulla on täällä yksi tiippari, koska mä hukkasin yhden tuolla Laajiksen viikkokisoissa mettään, enkä löytänyt sitä. Ja mulla on täällä enää vaan tämmönen aikajyrä, mitä mä käytän siis tosiaan mun hysse-driverina. Et silloin kun tarvii hysseä tai pitää saada vähän pituutta tai muuten vaan pitää saada tosi jyrkkä hysse, niin tää on sit mun valinta. Ja siis ihan perinteiset markkeri löytyy. On juomapulloa, pyyhkeitä, kyniä ja tämmösiä. Ja aina löytyy jotain evästä kanssa. Ja joo, eipä siinä. Jos haluat tietää jostain kiekosta vaikka painoa tai mitä muovia se on tai jotain niin lisää, niin aina voi kysyä tuolla kommenteissa. Ja katsotaan nyt, että miten tää mun bagi lähtee tästä muovautuu tänne vuoden aikana. Että todennäköisesti ei tule ole täsmälleen sama, mitä se on tällä hetkellä, niin enää kauden lopussa. Mutta tästä me lähdetään. Katsotaan, mitä tapahtuu. Toivottavasti tää video oli mielenkiintoinen katsoa ja saitte jotain selvää mun äänestä, vaikka tuolla taustalla autoja meneekin. Ja joo, eiköhän se ollut sitten siinä. Hei, nähdään radoilla ja muistakaa, että tytötkin fribaa!